How are your Finnish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Nainen ja mies katsovat valokuvaa. Mitä kuvaa he katsovat? Tämä on valokuva jalkapallojoukkueesta, jossa poikasi on, eikö olekin? Kuka on sinun poikasi? Tämä. Oi, hän on pisin. Kyllä, hän on jopa pidempi kuin minä olen. Mitä kuvaa he katsovat? Nainen ja mies katsovat valokuvaa. Mitä kuvaa he katsovat? Tämä on valokuva jalkapallojoukkueesta, jossa poikasi on, eikö olekin? Kuka on sinun poikasi? Tämä. Oi, hän on pisin. Kyllä, hän on jopa pidempi kuin minä olen. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.